No niin, oikein hyvää iltaa täältä. Avaa noin reunaa, että lähdetään pilkille. Pitkästä aikaa käy vain ottamassa 11 mappi. Ihan tälle extempore. Ja mennään lohipilkille nyt, katsotaan. Tuleeko lohta vai ei? Ihan niinku yksin pelissä, en nyt onlineissa. Tää voit nyt pari lohta tuosta narrata. Toivon mukaan tulisi. Mennään vaikka tuohon nuin peruspaikalle. Nyt on siis turha kukaan nyt odottaa pro-pilkkeliä, mä nyt turha nyt toivoa, että tulisi nytte vielä. Tämä on tehdä semmonen satunnainen video vaan nytte. Tuli vaan mieleen, että vois pelata, niin pelataan yksi mappi. Mulla aina välillä niin saattaa vähän lähteä, että pelataanpa nyt vaikka tuota yhtä äkkiä, sitten sitä pelataan hetki. Tää ihmettä, miksi täällä on matiikkarauta tässä? No mennäänpä sitten tällä seuraavalla pilkille. Tässä on tämä lohipilkki, joo. Eli nyt vaan toivottaan sitten parasta, että lohi on syönillään. Nyt on kuitenkin tuota aikaa vaan 10 minuuttia, nyt pitäisi niinku tarttua, että saadaan lohisoppaa illaksi. Jo siellä oli etikalaa. Miksi ei tarttunut muuten? Joo. Heti tarppi, mutta oli trolli. Miten voi nuikaa vettä saman tien vapaa nousee pystyy? Tämäkin nyt peli sitten joskus syksymällä talvella sitten voi tulla enemmän videoa. Mutta ne on vielä aika lailla kesän loppu, niin ei vielä innosta itsekään tää pelata hirveesti. Tääpä nyt kahtuu niin kuin meidät on syöttynyt pois. No ei onneksi mennyt. Tuo on kuitenkin vaan kaksi katkarapua täällä taskussa. Tai no yksi on taskussa, kun yksi on tuolla koukussa kiinni. Eikö vaan nyt naps naps. Eipä nyt sille odotuksia oo, kunhan nyt yhden saa ja sitä kaksi. Kyllä varmaan tämä kisa jo voittaa sitten pelkästään. Ei näköjään ohi nyt tule enää. Se säikähti varmaan, kun jäi jo niin koukusta kiinni äsken. Siellä. Eikö ei ollut. Mitä mä harhoja näin? Mitä oikeesti nyt täällä tapahtuu? Onko vaan silmät jotenkin vinossa? Mä katson toista näyttöä, että varmasti niinku tämä nyt video nauhoittaa, niin sitten sivusilmällä näette joku niinku nykäs tuolla. Ja se niinku toistuu kaksi kertaa tuo. Katon silleen tuonne sivulle, niin mun silmät niinku toinen silmä, sivusilmällä näyttää mulle joku nyki. Mutta mulla onko se nykinyt kyllä kalaa, mä oon aika varma siitä. Jouduttaa vaihtamaan kohta avaanto, kun ennen kuin kaluja tulee. No siellä oli kalaa. Kannattiin vähän kiusata näköjään. Onpa tosi nyt pieni kala. Ei. No 700 grammaa, no, se on ihan hyvä niinku vaikka lohikeittoa tekee tai paistaa panulle, että saa nyt sopivat palaset. No joo, ihan, se on ihan hyvä kala. Tuli vaan niin nopeasti ylös, että mä ajattelin, että se kuuli 200 grammaa sintti. Täällä kun oli kalaa paikalla, mä rupesin tälleen tekemään, niin se tarttui sitten, kun mä tein tälleen. Niin se vaatit se ärsytys se kalaa. Nyt vielä 6 minuuttia, kun aikaa, niin toivotaan toinen kala tähän. Kuka kairaa viereen? Ei se lukkaan vieressä ja nyt tehdään tämmöstä niinku pyörivää liikettä tässä vähän yrittää vaihella. Tätä liikeratoja. Tämän, kuitenkin tämän pelin tämä tekoälykala on niinku tosi oikeasti ovella. Niinku viisas. Se ei ole niin tyhmä kuin moni voi luulla. Tässä pelissä tosi hyvin niinku oikealla taktiikalla pystyy saamaan kaloja enemmän. Tässä vaan yksi se taktiikka niinku tavallaan kräkätä se tietyllä tavalla, että sen tietäisi miten se kala tarttuu. Tai missä ne kalaa tykkää mistä liikkeestä.
Mitä meillä on ollut tuo pilkki tuolla pohjassa asti? Onko se jotenkin liikkunut ylöspäin sitten? Joo, mutta katsotaan nyt ihan just vaihettaa avaanto. Jos tämä näyttää, että ei tule kuitenkaan toista, niin... Pääsin antaa edes tarpeen, kun tuolla tuo yksi katkarapu vielä syötti kiinni. Joo, näköjään tyhjää on tuo loppustetta aina, mutta mennäänpä nyt tähän viereen. Mä luotan, että tulee toinenkin kala vielä. Ja voitto näyttää hyvältä, koska täällä kellekään ei ole tullut verta, eli isompaa kallaa, niin... Tällä kyllä johdetaan tää kilpailu aika lailla varmasti. Nyt sitten yksi kalaa. Mä pyydän bonuskalaa nyt tähän. Niin saa hyvää video aikaiseksi. Vaikka ei nyt se niinku kalan määrästä videosta tee hyvää, mutta se auttaa tekemään paremman siitä. Meetään tuolle ylöspäin, sitten niputellaan pari kertaa alaspäin tälleen. Nyt odotellaan hetki, että se on niinku tutorial, miten saa lohi. Odotellaan hetki. Niinku noin parikymmentä sekuntia, 10 sekuntia. Se kalaa niinku haistelee, mä oletan, että se haistelee sitä kalaa ja pyörii tuolla. Sitten levitään kunnolla oikee ja vasee. Ja taas on, että olla paikallaan. Ihan niinku, voi vetää vaikka poimut, jos haluaa, mutta on itestä nyt kiinni, miten haluaa. Sitten ruvetaan nypyyttelemään tälleen. Nyt tuli sitten yskä. Tuberkuloosi tarttu. Jostain kalasta varmaan. Nyt kun ei näy kalaa tarttuvan, sitä ei kiinnosta, nyt pitää vaihtaa taktiikat, vaihdetaan sivulle päin. Tälle ainakaan alasivulle vähän. No näin. Otellaan sitä kiskasta nopeasti kaksi kertaa oikealle. Nyt sillä kalaa on ihan niin kuin pääpöydällä tuolla pohjassa kahteelta, mikä hitto tuo on. Tätä nostellaan hiljaa, että ollaan niin kuin tavallaan lähes karkku, ja sieltä se tuli. Nui! Siinä näette tutorialle, miten saadaan lohi. Niinku pelissä. Sen hetki niinku leikittiin haavoittunutta kallaa. Oltiin vähän kuin sekaan sitten. Mä niinku lähdin tulee hitaasti pakoon niinku sit se ylöspäin niinku nostamaan. Niin kalaa niinku... Siinä oli kun mä arvet, se oli kalaa. Ja tukaisin tämmöinen hiljaa ylöspäin niinku karkkuun. Se oli pakko ottaa mut kiinni sitä syyvä. Nyt videon tavoitteet saatiin, eli kahta pyysi maksimissa ne kaksi sain. Nyt en saa varmaan enempää, se on niinku varmaan fakta, koska aika loppuu kesken. Ja syötitkin loppuun on hyvät. Se oli tosi niinku hyvä, tuommoinen pari minuutin ohi, miten saadaan lohi pelissä. Nyt on tietenkin, että aina ei voi toimia, koska aina ei välttämättä kala ole paikalla, mutta... Jos epäilet tätä kalaa, niin kannattaa toteuttaa tuommoista taktiikkaa. Niin vaihtelee vaan liikettä, pysäyttelee, antaa paikallaan, nostelee, laskee. Silleen se kala ärsyyntyy oikeastikin on ihan niinku tosiasia. Mennään nyt syleä sinne. No niin, nyt saastuko järvi, kun sylkit vähän ajetun. Mutta vika minuutti lähtee käyntiin. Saatiin kaksi niinku lohta. Tämmönen 1,7 kilon tässä on niinku ruokakallaa saatu. Jos en nyt ostais kaupasta, olisi tosi kallista. Eli tähän voi olla tyytyväinen. Vaikka nyt on vähän vaikea tuon niinku näytön läpi syvä, mutta... Meitä se sitten koneelle painatte tulosta, niin sitten se tulee kaksi lohta tulleesta sitten tulostimesta. Se on tulosta, niin sitten faksia vaan, työpaikalle faksia. Se sitä kauan niin sitten, ette saa kaloja pois. Joutte laskemaan kalat takaisin sitten avantoon. Mutta voitto oli ansaittu ja tuloskin oli se, mitä toivottiin.
Ja sain tuosta niin perusvakio otti paikalta, mikä on hyvä, hyväksi todettu monen mielestäni. Tuossa on kaloja, niin sehän tuli myös kaloja nyt tällä kertaa. Hyvä. Ja kisa ohi, mikä on lopputulos. Kuka voittaa? Kuka voittaa? No tattitukka voittaa. Muut saa vain niin silppua. Niin näin. Nyt kiitoksia tästä ProPilkistä, että meidän lähtee niistä vaan nokaan, kun nenä on ihan tukossa, en tiedä minkä takia. Palataan taas. Ja pilkit jatkossa kiinnostaa, niin ne jatkuu taas joskus syksymällä satunnaisesti. Eli hei hei!